No niin, Tore tässä terve ja me tosiaan lähdetään tänä päivänä kokkailemaan vähän kaurapuuroa ja meillä on täällä tosiaan sitten tämmöistä kaurahiutaleita, josta löytyy myös kauralesettä. Ja tämmöistä tosiaan lähdetään kokkailemaan ja täältä meiltä löytyy sitten kattila. Tämä kattila on varmaan aika tuttu monelle viime videolta. Eli voimme täältä kokeilla sitten esimerkiksi magneetilla, että se toimii meidän induktioliedelle. Eli magneetti tarttuu tänne pohjaan. Ja ensimmäisenä vaiheena meillä on tosiaan laittaa tämä kattila tähän liedelle ja ottaa sitten vähän vettä. Katsotaanpas, miten tämä onnistuu. Eli täältä katsotaan, että miten täältä löytyy 1000. Eli otamme täältä noin litran vettä. Katsotaanpas, onko meillä litra. Me aika lailla tarkkaan on litra siinä vettä. Kaajamme tosiaan tänne vettä kattilan. Näin. Ja laitamme tämän siihen ja laitamme veden, tai laitamme ensin tuulettimen päälle. Näin. Eli näin laitamme tosiaan tämän levyn päälle. Painetaan tuosta kohdasta. Niin. Eli nyt meillä on täällä 9 päällä ja se on hyvä tässä induktioliedellä. No niin, nyt meillä täällä tosiaan sitten vesi on alkanut kiehumaan. No ei nyt ihan vielä mutta niin tosiaan meillä tuuletus on päällä ja tosiaan vesi täällä alkaa kiehumaan. Niin otamme täältä vähän kaapista suolaa. Suolaa ei tarvitse ottaa niin paljon, että tämmönen pikkupurkki sitä suolaa riittää. Ja kaajamme sieltä hiukan suolaa. Näin. Siihen keitin veteen. Ja laitamme suolan takaisin jääkaappiin. Ei ehkä jääkaappiin, mutta maustekaappiin. No niin, nyt me tosiaan ollaan saatu vesi kiehumaan ja vesi siellä porisee ja tosiaan aukaisemme tämän ja täältä löytyy sitten lasta, joka on hyvin tärkeä tässä vaiheessa. Sitten löydämme täältä vielä tosiaan kannen, joka on myös tärkeä asia. Eli laitamme kannen ja sitten tämän lastan tähän. Ja täältä meiltä löytyy sitten näitä kaurahiutaleita. Katsotaan, miten Toren tassuilla tämä onnistuu. Eli kaajamme täältä varovasti tähän desimittaan ja nyt meillä on siinä 4 desiä kaurahiutaleita. No niin, sitten vaan hämmennämme tässä hyvin tarkkaavaisesti, ettei meidän puuro vaan pala pohjaan ja laitamme kannen sitten päälle. Näin. Ja tuohon. Hyvä. Annamme olla siinä vähän se aikaa. Noin 10 minuuttia antaa olla. No niin.
sitten kun meillä alkaa tämä olemaan aika lailla valmis, niin otamme täältä jääkaapista kananmunia. Täältä löytyy taas Torelta vapaan kananmunia. Piti tarkistaa Toreni, että päiväys oli hyvä ja se näyttikin hyvältä. Ja aukaisemme tämän ja laitamme tosiaan otamme yhden kananmunan ja rikomme sen tänne. Näin. Hyvä homma. Siellä on nyt yksi kananmuna ja voimme vielä pyöritellä sitä kananmunaa sinne tosiaan, että se tulee proteiinia. Ja näin meidän puuromme alkaa olemaan valmis. Laitetaan vielä nämä tänne jääkaappiin. Hyvä homma. Kun se tosiaan on valmis, niin ottakaa tosiaan levyltä se pois. Ja se riippuu siitä, miten löysää tai miten kovaa haluatte tästä puurosta, mutta tosiaan Tore halusi nyt vähän kovempaa tästä puurosta, niin tämä on tosiaan tämmöistä vähän tosiaan, että siinä on vähän vähemmän nestettä. No niin, Tore on jo lisännyt siihen puolukoita. Täältä löytyy sokeria. Sitä voi ottaa sitten vähän sen lusikalla, eli sitä voidaan käyttää, mutta Tore ei sitä laita, koska Torella on sokeritauti. Ja täältä löytyy margariinia ja täältä tosiaan tämmöistä alentajamargariinia, se on hyvä Toren kolesterolille ja täältä tosiaan löytyy sitten tämä veitsi ja voitte laittaa sitä siihen, mutta Tore ei laita sitäkään, koska Tore tykkää ruisleivästä ihan älyttömästi. Laitetaan se takaisin. Näin. Ja tosiaan nyt tämä on valmis ja Tore alkaa syömään. Mutta ei kannata syödä tämä turriasu päällä, koska se menee likaiseksi niin kuin tiedätte. Kiitoksia paljon ja tykkää tästä videosta ja tilaa kanavani, niin näitä tulee varmasti lisää. Tore kiittää. Kiitos!